Oikein mahtavaa päivää kaikille, mä oon Sineepi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään tässä videossa mä oon tullut taas luonnon helmaan kuvaileen ja maisemat on aivan uskomattoman hienot. Tonne avautuu järvi, saaret, kaikki, ai että. Ja jos jotkut tuolta alhaalta on huomannutkin, tänään puhutaan hieman kesätöistä. Ja mä ajattelin tehdä tämmösen rennon pienen vlogin ja kertoa teille, että mitä mä teen tänä vuonna kesätyöksi tai edes saanko mä kesätöitä. Ja voin antaa teillekin pieniä vinkkejä tulevaan kesään, tai jos haluatte mennä näillä mun vinkkeillä, niin näissä saattaa olla teille jopa täksi kesäksi apua. Mut sen pidin puhetta, lähdetään nyt tuosta videon pariin, ja tässä kuuluu vähän kohinaa, koska autot kulkee tuossa ihan muutaman metrin päässä, niin se saattaa vielä vähän häiritä tätä, mutta eihän se haittaa, kun näin hienot maisemat täällä on ja hieno keli, joten sen pidin puhetta, lähdetään videon pariin. Okei. Ei tosissaan, nyt tulee se kysymys, että sainko minä täksi kesäksi kesätöitä, ja kerron teille nyt. Eli laitoin tosiaan keväällä kahteen erilaiseen paikkaan kesätyöhakemukset, ja hakemus oli mun mielestä todella hyvä molempiin paikkoihin. Niihin työtehtäviin olisi kuulunut erilaisia puhdistus-, siivous-, tämmösiä tehtäviä näissä kahdesta kesätyöpaikassa. Ja no sitten pisti hakemusta meneen, ja niin kuin sanon, oli mun mielestä todella hyvät. Ja odotin ihan, että voisin päästä jopa näihin paikkoihin. Toisessa paikassa maksettiin 2 viikosta 600 ja toisesta 300, joten se pelkkä palkkakin jo maistui oikein hyvälle. No sitten 2 viikkoa odottelin ja sitten tuli sekaposti, että sinua ei ole valittu kumpaankaan. Ja tietysti kyllä se otti päähän. No sitten, olin siinä vaan, että no nyt ei varmasti kesäksi ole mitään rahaa, mä en saa mun mopoa hoidettua, mä en saa bensoihin rahaa, mä en saa osiin rahaa, mä en saa mihinkään rahaa. Olin melkein luovuttamassa jo ja näin. Sitten mulle tuli mieleen, että pari kesää sitten mä oon tehnyt tämmöisen ruohonleikkuuduunia mun isällä, mun naapurille, joka toinen viikko. Ja tiedän siitä muistakin noista 50 kesältä. Ja mulla oli myös semmonen idea, että mä oon alkanut pesemään autoja kesällä, mutta mun isän miestä idea oli tosi huono. Ja jälkeenpäin kun ajattelee, niin se idea ei välttämättä ole ollut mikään kauhean hyvä. No sitten mulle välähti, että mä perustaisin ruohonleikkuupalveluun. Ja tää ruohonleikkuupalvelu, minkä mä sitten loppujen lopuksi perustin, niin leikkaa siis ruohoja täällä mun isän asuinalueella. Ja mulla on oma leikkuri ja leikkaa meidän naapurinkin ruohoja erilaisilla hinnoilla. Tosiaan tein hakemuksen, tai en hakemuksen vaan tämmöisen mainoksen, missä kerroin lyhyesti itsestäni kuka oon, mitä teen. Sitten kerroin, minkälaista työtä mä oon tekemässä ja hinnoista ja sitten miten tilataan tämmönen ruohonleikkuu. Ja hinnaksi laitoin per piha 20 €, jos on tavallista suurempi piha, niin 25 € tai vähän sitä ylöspäin, riippuen, jos on oikeasti todella iso piha. No, sitten kun olin tehnyt kesätyöhakemuksen tai tämmöisen mainoksen, niin pysyin mun äitiä tulostaan sen töissä. Ja äiti tulosti mulle 40 paperillista mainosta, mitkä mä sitten jaoin täällä mun isän asuinalueella 40 postilaatikkoon. Siinä oli mun yhteistyötä kaikki, ja tällä hetkellä ei tullut vielä soittoja, siinä on nyt vasta 1,5 viikkoa tai noin viikon kumman jakanut, joten eiköhän niitä olla kohta pikkuhiljaa tulemaan. Ja näin 3 viikon jälkeen mainosten jakamisesta olen saanut 2 keikkaa, josta olen tienannut yhteensä 40 €. Olen myös saanut yhdeltä naapurilta koko kesän mittaisen sopimuksen, eli tienaan siis yhdestä pihasta koko kesän ajan rahnaa. Mut tosiaan, kun mä saan nyt itse kesätöitä, otin kuuluisesta niskasta kiinni ja perustin oman ruohonleikkuupalveluun. Jaan, annan teillekin vinkkinä, että jos haette kesätöitä, niin tehkää se hakemus huolella. Kertokaa itsestäni kaikki hyvät puolet, kertokaa, että olette ahkera. Ja jos se ei onnistu, niin keksikää ihan mitä tahansa, tai nyt ihan mitä tahansa, mutta yrittäkää keksikää joku hyvä juttu, missä otatte hyviä ja mikä olisi mielestä hommaa kesälle. Muun muassa just ruohonleikkuu, vaikka naapurin koirien ulkoiluttaminen, autojen peseminen ehkä jokseenkin, tai jotkut tämmöiset palvelut, niin ottakaa itseä ne keksikää, tehkää niin kuin mä. Ja tää saattaa jopa tuottaa tulosta, koska niin kuin toissa vuonna, kun mä en saanut kesätöitä, niin mä laitoin ilmoituksen Facebook-ryhmään, että olisiko mahdollista saada jostain kesätöitä niin kuin tästä naapurista, niin mä sain ja tienasin liki 200 € ja sain rahaa mun kameraan, joka itse asiassa on tuolla. Mun piti kuvata se video sillä, mutta mulla jää muistikortti himaan, niin pitää kuvata tällä puhelimella. Ja oikeastaan mihin mä rahaa tuun tänä kesänä käyttää, niin mopoon. Pääsääntöisesti kaikki rahat, mitä tulee, niin mopoon. Ja ehkä johonkin sitten juttuihin, mitä siitä sitten yli jääkään. Mutta tosiaan tässä oli mun tämmönen kesätyötarina, että onko mä saanut kesätöitä. Nää nyt niinku ihan täsmälleen niinku virallisia kesätöitä on, mutta tai no, sanotaan, että kyllä nämä on virallisia kesätöitä, mä tuun tekemään, mutta minkään hakemuksen kautta mä en saanut. Ja mua ei valittu mihinkään niinku tiettyyn semmoiseen vaikka S-ryhmään tai K-ketjuun tai tämmöiseen, vaan mä perustin oman palvelun ja saan todennäköisesti sitä kautta kesätöitä. Ja se myös vinkiksi, että jos tulette tekemään tämmöistä ruohonleikkuujuttua, niin teidän pitää oikeasti tykätä siitä ja teidän pitää niinku oikeasti olla hyvä siinä.
Eli niinku semmoinen hutasten tehty työ, niin kukaan ei varmaan halua maksaa sellaisesta, joten teidän pitää tehdä se työ sitten huolella. Ja siis kiteytettynä mun vinkit on semmoset, että tehkää hakemus huolella ja kirjoittakaa siihen itsestään semmoisia asioita, missä olette hyviä. Niinku esimerkiksi olette ahkeria, sä oot hyvin iloinen, sä oot positiivinen, niinku reipas. Ja teet työs huolella. Ja myös se, että sit kun sä meet sinne kesätöihin, niin tee se juttus kunnolla. Älä oo vaan niinku se rahan. Tietysti se rahan perähän sinne mennään, mut sen työn eteen sun pitää myös tehdä se duuni. Niinku sen rahan eteen sun pitää tehdä se duuni, joten ei se myöskään niinku lepsulla siellä työpaikassa. Joo, ja by the way, mun jalat olis täynnä siis murkkuja äsken. Mä ihmettelin, että alkoi niinku jalkoihin kutittaa ja katselin, että oli täynnä murkkuja, oli pakko siirtyä tuolta tänne. Mut tosiaan, tässä oli tämmönen mun pieni kesätyö tarina teille. Toivottavasti tässä oli jonkinnäköistä apua ja ehkä vinkkiäkin teille, että jos niitä oikeita kesätöitä ei saa, niin perustaa tämmönen pieni palvelu. Jotenka, ei sen enempää, vielä kerran ihailkaa tätä kaunista suomalaista luontoa ja maisemaa. Aivan huippua. Kyllä täältä meidän kodisivuilta löytyy hienoja paikkoja. Mut joo, katsotaan tässä koko ajan jalkoja näitä murkkuja, sit kulkee tässä ihan pirusti. Nyt varmaan täytyy tulla videopurkki lähtee meneen täältä. Mut ei sen enempää. Mä olin Eepi. Nähdään tulevissa koetuksissa toivottavasti hyvin pian. Laittakaa kanavan tilaukseen peukku ylös. Kommentoi jotain mukavaa. Saatakaa vaikka 30 likeä tälle videolle. Kommentoi tonne alas, saiko sä kesätöitä. Ja jos et saanut, oliko tässä videossa tulee hyvin apua. Mut ei sen enempää. Pysykää kanavalla, stay tuned, hieno video tossa on. Moikka moi!